Tutustutaan yhdessä uudistuneeseen tabulakittiin. Tabuloinnin keskiössä on arjen suunnittelu ja eläminen seasonaleissa eli 3 kuukauden pätkissä. Yritysmaailmasta tuttu termi kvartaali saa tabulakitissä pehmeämmän muodon sen hyödyt säilyttäen. Seasonal tabula on kuin unelmakartta kirjoitetussa muodossa. Se auttaa hahmottamaan ja päättämään, mitkä asiat juuri tässä 3 kuukauden jaksossa ovat sulle tärkeimpiä. Meillä on monesti toiveita ja ajatuksia siitä, mitä haluaisimme edistää tai muistaa toteuttaa, mutta jos ne ei ole missään esillä, ne unohtuu arjen keskellä. Suunnitelmia ja toiveiden ei tarvitse olla mitenkään maailman mullistavia, vaikka ne voi toki olla niitäkin, ollakseen merkityksellisiä ja sitä arjen mielekkyyttä lisääviä. Monesti juuri ne pienet asiat, joita muistat tehdä ja joihin kiinnität huomiota, tekee arjesta ihanampaa. Kirjoita seasonal tabulaan sun 3 kuukauden teemasanat, jotka ohjaa sun toimintaa. Lisäksi määrittele sun base, eli hyvinvointi, sun mieli, keho ja sielu. Mitä kaikkea sä haluat ottaa huomioon tässä kuussa. Lisäksi unelmoi vähän, mikä voisi olla ihaninta, mitä 3 kuukauden aikana voisi tapahtua. Samaten voit pohtia sun rutiineja, eli mitä haluat sun arjen sisältävän sellaisia juttuja, jotka edistää sun hyvinvointia ja olemista. Sen lisäksi kirjaa sinne sun tärkeimmät tavoitteet, eli ne jutut, joita sä aiot edistää, oli ne sitten työhön, arkeen, oman hyvinvointiin liittyviä juttuja, laita kaikki sinne ylös. Lisäksi seasonal tabulassa on oma yhteisökohta, jossa mietitään sitä, mitä tehdään muille ja saadaan sitä kautta itse takaisin. Mä itse kirjoitin noihin tavoitekohtiin tosi selkeät ja konkreettiset tavoitteet ja sitä kautta myös purin ne jo vähän askeleisiin, koska mä tiedän, että nyt mulla on 3 kuukautta aikaa saada näitä asioita toteutumaan. Ja jotta mä saan ne oikeasti alulle, mun täytyy miettiä, mitä tää vaatii, millaisia osa-alueita näissä mun tavoitteissa on, niin ne oikeasti muuttuu konkreettisiksi ja sellaisiksi, joita mä voin sitten seuraavaksi siirtää tonne mun weekly planneriin ja sinne mun kuukausinäkymään. Seasonal tabulassa on edelleen tuo taukokohta, joka on tosi tärkeä. Eli missä kohtaa pidät tauon, missä kohtaa otat vähän vapaata jonkun pätkän sellaisen, jossa oikeasti pääsee rentoutumaan. Tämä 3 kuukautta on olemassa siksi, että oikeasti vuosisuunnittelu tuntuu helposti liian epämääräiseltä ja 3 kuukauden jaksoissa aika tuntuu hallittavammalta ja ne tavoitteet myöskin tulee määriteltyä sen mukaan, että mitä kuvittelee 3 kuukaudessa voivan tapahtua, eikä niin, että mä hoidan sen sitten joskus myöhemmin. Muista hyödyntää ideointivaiheessa tabula-dumppia. Sun ei todellakaan tarvitse kirjoittaa kaikkea suoraan sinne seasonaliin, vaan voit ensin kirjata asiat ylös dumppiin ja sieltä valikoida tärkeimmät jutut tähän seasonaliin. Näin sun ei tarvitse myöskään miettiä sitä, että sinne tulee kirjoitettu jotain sellaista, mitä sä et sitten ehkä halukkaan laittaa sinne, joten ota dump käyttöön jo tässä vaiheessa. Ja lopuksi laita seasonal esille semmoisen paikkaan, josta sä näet sen päivittäin. Näin voit palata ajatuksiisi tasaisin väliajoin ja niiden avulla tehdä päätöksiä arjessasi, jotka vastaavat seasonalin tunnelmaa ja tavoitteita. Tämän uudistuneen kitin suurin muutos on tapahtunut siinä, että monthly tabula A4/3 siirtyykin tuonne weekly plannerin sivuille. Ja nyt siellä on kvartaalinäkymä päivämäärineen, kirjoitustila muistettaville asioille ja kuukausiaukeama, jossa pystyy suunnittelemaan tulevaa kuukautta. Siellä on myös päivämäärät ja viikkonumerot valmiina, joka auttaa vielä paremmin hahmottamaan meidän aikaa ja sitä, kuinka nopeasti päivät ja viikot kuluu, jos me ei oikeasti laita sinne niitä meille tärkeitä asioita ylös. Kuukausiaukeama luo inspiroivan alun alkavalle kuukaudelle ja niitä löytyy tästä tabulakitistä 3 kappaletta, eli aina 3 seuraavaa kuukautta. Sä pääset määrittämään tuossa kuukausisuunnitelmassa sun kuukauden fokuksen ja sen, miten se tulee näkymään tulevien viikkojen toiminnassa. Eli mikä on oikeasti tärkein asia, mitä sä haluat edistää, mitä sä haluat ottaa sun arkeen mukaan ja miten se näkyy sun viikoissa. Sä voit sinne myös unelmoida, mikä olisi upeinta, mitä voisi tapahtua ja asettaa tätä kautta odotuksia ihanista asioista. Saat myös kirjata ylös oman hyvinvointisi kulmakivet tulevalle kuukaudelle, mitä haluat priorisoida. Mä itse merkkailen värikoodeilla tonne mieli, keho ja sielu, valitsen jokaisesta vähintään yhden ja pidän huolta siitä, että mun hyvinvoinnissa säilyy tasapaino, eikä sinne esimerkiksi tule aina lisättyä vaan pelkästään liikuntaan liittyviä juttuja, koska hyvinvointi on paljon muutakin. Esimerkiksi mulla tässä lukeminen, rauhoittuminen iltaisin ja journaling. Yksi ihana juttu, mikä meillä on lisänä tähän tabulakittiin, on Wellness-tabulasta rutiini tracker on nyt osana Weekly Plannerin sivuja. Eli saat määritellä rutiinit, joita haluat tässä kuussa toteuttaa ja voit keksiä niille omat värikoodit tai symbolit ja voit trackata niitä sun viikkonäkymässä.
Tää tuntuu jotenkin tosi ihanalta ja inspiroivalta. Mä laitoin itse esimerkiksi itselleni träkättäväksi rutiiniksi työpäivän lopetuksen. Eli sen, että mä muistan, kun mä oon yrittäjänä kotona, niin mä muistan ottaa hetken aikaa, että mä siivoan mun työpöydän, oikeasti suljen koneen ennen kuin mä lähden hakemaan lapsia tai kun he palaa tänne, ettei työpäivät pääty aina siihen, että tulee ihan hirveä kiire lopettaa. Mitä edistän, että mihin keskityn osiossa on tilaa tavoitteille, pilkon ne selkeisiin, pienempiin askeleisiin. Mitä tässä kuussa ja seuraavan 4 viikon aikana tulee tapahtua, jotta olet lähempänä niiden toteutumista. Muista, että pienetkin asiat vievät eteenpäin. Tarkoitus on siis ison päämäärän sijaan pohtia vähän niitä askeleita, mitä sä tulet 4 viikon aikana ottamaan. Ei tarvitse olla kyseessä se sun koko tavoite, vaan se, mitä tässä kuukauden aikana sä aiot tehdä sen asian eteen. Sun tavoitteet voi olla jotain sellaista, jonka sä oot jakanut viikkonäkymeen tai tuleviin viikkoihin, että mitä milloinkin viikolla täytyy tapahtua. Tai sitten ne voi olla esimerkiksi askeleita tai jotain sellaisia juttuja, joita sä toistat viikkotasolla, jotta sitten 4 viikon päästä sä olet pidemmällä siinä sun unelman toteutumisessa. Eli tähän voi esimerkiksi kirjata sen, että kuinka paljon sä varaat niille tietyille asioille aikaa viikkotasolla tai jopa päivittäin niin, että sä oikeasti tiedät, että sä pääset edistämään sun omia unelmia. Mä esimerkiksi kirjasin tuonne omaan laatikkoviljelyunelmaan edistäviä juttuja. Eli se, että vaikka monesti mulla on tuolla työasioita, niin tällaiset kaikki kivat ekstra jutut jää monesti toteuttamatta, jos niitä ei suunnittele. Joten laitoin ton laatikkoviljelyn sinne ja jaottelin sen itselleni selkeisiin askeleisiin, mitä täytyy tapahtua milloinkin, jotta mä pääsen sen asian kanssa eteenpäin. Ja samalla myös nautin siitä tekemisestä, eli muistutan itseäni siitä, että nämä on asioita, jotka on mulle tärkeitä, joita mä haluan lisätä tänne mun viikkoihin ja edistää eteenpäin. No sitten kaiken tämän suunnittelun jälkeen viikkonäkymä on oikeasti se paikka, jossa kaikki tapahtuu. Me voidaan unelmoida vaikka kuinka, mutta jos ne asiat ei ole esillä meillä kalenteroituna, ne jää helposti toiveen tasolle. Tässä näet esimerkkinä, miten mä täytän mun viikkonäkymää. Mä monesti otan myös dumpin esille ja oikeasti suosittelen sitä, koska se auttaa hahmottamaan ja selkeyttämään sitä, että mitä kaikkea siellä viikoissa pitäisi olla ja mitä kaikkea täytyy muistaa, jonka jälkeen on helpompi siirtää sitten omille paikoilleen sinne viikkoon. Mä katon ensin tärkeimmät jutut, merkkaan esimerkiksi työpalaverit, lounastauon, mun viikon fokuksen, eli mitä asiakasjuttuja mä edistän missäkin vaiheessa. Viikkonäkymän ei tarvitse olla tunnista tuntiin suunniteltuna, vaan tarkoituksena on, että pakollisten muistettavien lisäksi siellä olisi myös priorisoituna sinä itse, sun hyvinvointi, sun unelmat ja luot niille tilaa sun viikkonäkymään. Ja uutena tosiaan noi päivämäärät, mutta myös rutiinit ja niille omat boksinsa jokaisen päivän yläpuolella. Se on vaan niin ihana tunne, kun saa pallura väritettyä tai symbolin lisättyä. Mä merkkaan monesti tuonne päivämäärän alapuolelle myös muistettavia asioita, kuten vaikka lasten hoitoon liittyviä juttuja tai jotain, mitä täytyy muistaa. Sen lisäksi mä laitan mun edistettäviä työasioita, eli mun prioriteettiblogit ja sitten myöskin inbox-serot, eli mun bufferit, jolloin mulla on aikaa hoitaa sellaisia juoksevia asioita työpäivän aikana. Ja koska mä oon yrittäjä, niin mulla on vapaus ja vastuu mun päivistä, joten mun weekly planner näyttää aika täydeltä, koska mä haluan pitää huolta mun ajasta ja siitä, että mulla tulee tehtyä ne asiat, joita mä haluan sen päivän aikana saavuttaa. Lisäksi mä merkkaan mun weekly planneriin liikuntajutut, eli se, että siellä on mun kävelylenkit, siellä on mun pilatekset, siellä on mun hyvinvointiin liittyvät jutut ja kauppatilaukset, sun muut, niin tulee hoidettua nekin ajallaan. Ja mä ainakin itse tykkään tehdä ton viikkosuunnittelun alustavan layoutin sunnuntai-iltaisin tai maanantai-aamuisin niin, että mulla on selkeä kuva niistä asioista, joilla on selkeät määrätyt paikat. Ja sitten monesti täytän aamusta tai seuraavana iltana sitä seuraavan päivän juttua. Toivottavasti inspiroidut suunnittelusta, tabuloinnista ja teet tästä sun oman näköisen. Sellaisen, joka oikeasti tuo sun arkeen lisää, eikä tunnu vaan yhdeltä ylimääräiseltä tehtävältä. Sun tabula saa näyttää sinulta ja ihanaa uutta seasonalia. Terkuin Riika ja Helianna.